Heipä hei. Nyt jotain vähän tämmöistä erilaista juttua. Mä rupesin miettimään, että multa puuttuu näitä Wien-ohjaimia. Tai mulle tuli ainakin semmoinen tunne. En mä ihan varma puuttuisi mulle niitä, mutta ei mulla ainakaan ollut niitä ehjiä hirveästi. Ja kun mä olisin halunnut jotain pelata niin kuin isolla porukalla, ja totesin, että mä en löydä niin kuin niitä Wiimotteja, että jostain pitäisi saada niitä lisää. Ja ajattelin, että no, katsotaan tonne Japani Yahoolle, että mitä siellä olisi. Ja sitten kun sieltä vähän aikaa silleen pläräilee, että mitäs täällä olisi tämmöisiä niin kuin lotteja myytävänä, niin sitten sieltä löytyi semmoinen kasa niitä. Ja sitten mä huusin siitä sen avaushuudon. Se oli jotain 30. Ja sitten mä olin voittanut laatikollisen niitä ohjaimia. Totta kai siihen tuli sitten, voi sanoa, että se hinta tuplaantui, kun siihen tuli postitus päälle ja sitten sit vielä pikkusen ARV:tä, mutta selvästi alle satasessa ollaan nyt kuitenkin, ja tässä pitäisi olla aika iso määrä niitä. Ja jos olisi halunnut vielä tosiaan säästää, niin olisi voinut ottaa sen laivarahdin, mutta tämä FedEx oli ehkä 10 tai 2 kalliimpi, niin mä ajattelin, että otetaan se, niin saadaan video tehtyä nopeammin, kun se saattaa kestää jopa 3 kuukautta se juttu. Ja nyt tällä hetkellä, kun toi oma postin digitullaus toimii aika huonosti, niin se FedExin kautta tullaaminen menee paremmin. Se tulee paljon nopeammin läpi sieltä. Oli myös päinvastoin yhdessä vaiheessa, mutta nyt on sillä lailla. Laitoin hanskat käteen sen takia, että ei yhtään tiedä, mitä näissä on. Joskus ne on niin kuin semmoinen tupakan savun kellastama hirvitys ja joskus on ihan siistejä juttuja. Me pannaan nää ne vaikka tuonne tuolille. Tällä tavalla. Eli mitäs meillä on täällä nyt sitten? Useampi pussi kaikkea. Sitten on vielä pusseja, joten sisällä on pusseja. Eli täällä on nyt exhibit liikkeellä selvästi. Täällä on kulakärkikynä. Otetaan ensin tuosta yksi. Tuli tämmönen chopper, johon siis laitetaan se viimoutti kiinni ja sitten sillä voi ampua. Vaikuttaisi tähän. Miehien näköinen se on ainakin. Sen kappalehinta on vielä vähän korkea. Toivottavasti tällä löytyy jotain muutakin. Toimivaa siis. Otetaan vaikka sitten tää pussi seuraavaksi. Täällä on, näyttäisi olevan 4 kappaletta. Availen sen takia, että katson, että onko patterit vuotanut sisälle. No, on aika likainen, mutta ei sekään patterivuotoa ole. Nyt tää painaa. This is kind of bad. Täällä on joku tämmönen Sanyon akku. Se nyt tietää, että se on todennäköisesti vainaa. Plus, että mulla ei ole oikein mitään konstia ladata tätä, mutta pannaan se nyt vaikka erikseen tuohon noin. Täällä on batterit. Se on pikkusen jo ruvennut vuotaan. Mutta ei ole kyllä pahasti mätinyt tänne.
kokeillaan nämä nyt ensin sitten, mitä nämä tekee. Nämä näyttää olevan kaikki sitä alkuperäistä mallia, eli näissä ei ole sitä Motion Plussaa. Tuosta Eneloop-patterit ja se syttyy. Koetaan sitten, saadaanko me laitetaan tuota synkkiä. Ehkä. Ja sitten tosta. Mä muistan ihan tarkkaan, miten tää piti tehdä. Siis painaa yhtä aikaa vai? Se vilkuttaa nyt tossa. Se hakee nyt synkkiä ton kanssa. Katsotaan, löytyykö mitään. Pitäisiköhän painaa toi. Poistetaan noi bearingit tuolta. Noin. Eli tuota, synkki tosta. Ja sitten synkki tuosta. Se niinku hakee, mutta se ei löydä. No niin, okei. Tää meni ykkösohjaimeksi nyt. Nyt se ei tee mitään. Mennään tuonne homeen, katsotaan. Ei kun backiin. Quit. Katsotaan. Tässä on nyt Wii U sen takia, että meillä oli sattumalta semmoinen täällä toimistolla. Kun joskus ennen kuin kaikki meni kiinni, niin meidän piti pelata yhtä peliä kollegan kanssa, jota emme sitten koskaan kuitenkaan pelanneet. Mutta ehkä nyt. No tämä nyt ainakin, tämä pädi toimii. Mitähän me pystyttäisiin semmoista tekemään, missä tämä näkyisi, että tunnistaako tämä jotain. Joo. Näyttää kolmea ja controller settings, onko sieltä? Joo, no okei. Tää on ihan hyvä nyt, että on näin. Tää yhdisti. Okei. Se on ainakin potentiaalisesti toimiva. Nyt se hävisi sieltä. Odotetaan. Seuraava. Painetaan synkkiä tosta ja synkkiä tuolta. Oli ihan täysin auennut äsken, että no niin, okei. Se meni sinne ohjaimeksi. Toivoisin toki, että olisi joku konsti kokeilla helposti, että ottaako se tota yhteyden, toimiiko toi, mutta tota, miksi se toimisi. Miksi? No, on siihen monia syitä. Mutta sovitaan, että se toimii. Okei, siinä on nyt kaksi, ei aivan totaalikuollutta. Tämä on näistä tämä siistimpi, niin se saa tämän takakannen. Sitten oli nämä. Tässä on vähän ryöttäinen hihna. Tämä on muutenkin aika likainen. Mä en nyt tuota takakantta kiinni, se on ihan turha. Synkki tosta. Synkki tosta. Ja synkkas. Ja no, mikä se oli tuota? Joo, okei, tuolta mä saankin helposti sen tuon kautta. Okei, kolme, ainakin synkronoitu. Tuossa oli oikein takakansikin. Nämä on samasta erästä selvästi, koska hyvin samalla tavalla liikaantunut. Koko ajan refleksillä laittaa ton kiinni, vaikka se on ihan turhaa. Noin.
Tämä onkin hyvä näkymä tähän. Jes. Mutta tämä ei olekaan ihan ok, sen takia se näyttää yhtä akkupalkkia vaan, vaikka siellä pitäisi olla jännitettä enemmän. Ei, kyllä se on 3. Ja tämä nyt siis, tämä selittyy sillä, että nämä on tosiaan nämä ladattavia, joten se saattaa olla, että se jännite vähän heiluu. Mutta mä paan tämän kuitenkin tähän, niin kuin tähän SUS-kasaan, että tämä ehkä ei ole aivan 100. Ja se saattaa johtua nyt siitä, että tuossa oli se patteri, joka oli pohjastaan vuotanut. Mä veikkaan, että puhdistamalla tämäkin lähtee kyllä. Ja noin nyt niin kuin mä päätän, että noin on ok. Noin tuolla reunassa on SUS. En tykkää siitä, että osa näistä tuntuu painavilta, koska se ei ole niin kuin hyvä uutinen ollenkaan. Mutta tossa nyt pieni win, että tuossa tuntuu olevan Motion Plussa. Aloitetaan täältä. Tässä on nämä kumiläystäkkeet. 2015 vanhentuneet patterit, mutta ei ole vuotanut. Maxell Panasonic Best Mechanism. Nämä oli jotain co-op. Ja kyllä tässä sen näkee, sen, mikä patteri on hyvä ja mikä ei, että mitkä vuotaa tänne ja mitkä sitten taas ei. Yksi nimeltä mainitsematon kotimainen ketju myi omia paristojaan, jotka vuoti jo siellä laatikossa ennen kuin niitä ehtiisi ottaa käyttöön, puhumattakaan sitten siitä, mitä ne teki laitteiden sisällä. Jaha, tässä tonne. Pair, ja painetaan synkkanappia. Jes, hienoa. Joo, tämä nyt ei selvästikään toimi tämä sensorbaari niin kuin yhtään vähää täällä valikoissa. Mut se johtuu varmaan tästä, kun tämä on tämä Wii U. Mutta ei tässä mitään. Tämäkin otti ihan yhteyden. Tämä on kohtuullisen siisti. Ja siinä oli tosiaan mukana takakansi ja siinä oli toi sukkakin vielä, jos joku semmoisen haluaa. Ehkä paras kuntoinen tähän mennessä. Kun se on ollut tässä tämän sukan sisällä. Ja koska nuo patterit ei ollut ihan surkeat. Olisikohan tässä saman ihmisen toinen ohjaaja? Voi olla. Let's check it out. Täällä ei ole pattereita. On niin puhdas, että onko patterita ollutkaan koskaan. No niin. Hetkinen. Otaanko toi vähän herkästi tuolta? Ei, minä vaan. Se oli, kato, toi painaa tuota nappia herkästi, niin Yes. Ei mitään ongelmia, erittäin siisti kapula. Tää painaa. Not great. No, nämä on 2026 Panasonicit vanhaksi menossa. Ei yhtään vuotoa. Se on pinnassa naarmuja. Se on, ne on ihan raapaleita.
vähän vaurioon. Toimii, mutta ei ole kovin siisti. Että jos on niin kuin noudattanut niitä Nintendo-ohjeita ja laittanut sen ohjaimen tuohon kumisukkaan, niin kyllähän se sitten kestää. Tässä on taas aika ryöttäinen johto. Panasonicit sisällä 07-2029. Suht hidakka on ollut käytössä. Mutta nämä navat ei ole mitenkään hirveän puhtaat tässä. Tämä kans kertoo ehkä ihmisestä jotain, että onko tämä tarrautettu tältä pohjasta pois tämä varoitus vai ei. Itselläni on paha tapa aina riisua näitä tarroja. No. Kyllä se löytyy. Totakin pystyy painamaan tuolla nappulalla myös. Joo, saa senkin kokeiltua samalla. No, näyttäisi toimivan. Ja sehän se tässä niinku just se homma on, että jos se nyt menee päälle tässä ja menee pariksi, niin silloin se, niinku se peruselektroniikka on niinku ok. Tätä on kyllä käytetty, sinne on mennyt epäpuhtauksia tuosta. Että jos on niinku, siinä on hygieniafriikki, niin haluaa kyllä vaihtaa nämä remmit. Nämä useimmissa ei ole kauhean puhtaita. On tässä poikkeuksia, noin varmaan siisteimmät siitä. Täällä ei ole mitään pattereita, tätä on kyllä käytetty. Niin kuin toisinpäin. Jes, nyt tuli eka täysin mykkä vastaan. Joo, ei sano mitään. Joo, tässäkin. Tässä on varmaan vuotanut patterit sisään, koska tuolla on tuommoista jäämää, mikä tulee. Ja sitten kun se on tossa jo, niin se voi olla, että se on siellä sisälläkin. Se menee nyt hylkyyn. Jätän ton kuoren tohon, koska sitten saa ehkä kuoren siihen yhteen, missä oli se akku. Vähän erilainen tarra sama kuin tossa. Olisiko nää jotain, mallinumero on sama, mutta olisiko nää vanhempia? Nyt ei ole muuten, nyt ei lupaa hyvää. Täälläkin on akku. Sehän olisikin se akun tarra tietysti. Täällä on samanlainen Sanion tämmönen V-akku, jota se menee tohon. Se on sit hyvä, että se ei vuoda tänne sisälle. Se menee päälle. Taas löytyykö laite pari vielä. No niin, löytyy. Toimintatesti on aika kursorinen tässä vaiheessa, mutta Niin jos painaa, tää on aina back, juu. Elikkä tällä se. Kyllä. No, tää oli toimiva. Sitten. Tää on nyt sitä varsinaista voittoa, jos näitä saisi, näitä Motion Plussa. Ja sitten näitä värillisiä, nämä on muista hienoja. Ja tääkin on ollut tarkalla pidolla, koska se on ollut tässä sukan sisällä. Se on aina hyvä merkki. Tosi siistit batterilokerot. Tässä toi
pois sen verran, kun se saattaa painaa tuota A-nappia ja sitten kaikki menee sekaisin. Yes. Vähän jäykkä tää D-pädi, mutta kyllä se toimii. No nyt se on notkistukin. Win, koska mä halusinkin tämmösen Motion Plussa. Kun täällä pystyy siis niitä uudempia pelejä pelaamaan, missä on se tuota noin, niin tarkempi liikkeen tunnistus. Sehän ei tosiaan se alkuperäinen Win liikkeen tunnistus ollut kauhean häävi. Hyvä. Eli nyt sitten tämä menee vielä tuonne erilliseen Monster Win-kasaan. Tässä vaiheessa meillä on yksi Motion Plussa, 2, 4, 6, 8 toimivaa tämmöistä perusmallia. Ja yksi, joka oli mykkä, ja yksi, joka näytti alempaa jännitettä, ja molemmissa on varmasti se perusongelma, ne navat. Sitten tämä seuraava pussillinen näitä. Ja voi hitsi, täällä on värejä. Nämä on itse asiassa kaikki värillisiä. No, on valkoinenkin väri, mutta you know what I mean. Mutta en tykkää siitä, miten moni näistä on painavia. Koska tässä kohtaa paino tarkoittaa vain huonoja uutisia. Tuosta ensin musta. Musta on siitä hyvä väri, että siinä ei näy, jos se vaikka olisikin ryöttäinen toi. Mutta muuten tyylikäs, kiiltävä. Ja ollut uudesta tuolla, koska tää on ihan virheetön tää teippi. Tää on jotenkin viehättävää minusta niin kuin sillä tavalla pohtia, että missä tää on ollut ja miten sitä on käytetty ja mitä voi päätellä mistäkin. Tässä olemme jo muodostaneet tämmöisen lyhyen Wiimote Spotting-oppaan, että mitä voi katsoa. Virrat tuli. Tosiaan ne on 3 tai 4 valoa sen mukaan, mitä mieltä toi on toi jännite aina milloinkin. No. Perin responsiivinen. Ei mitään. Toimii, mutta tää on ihan perusohjain. Mutta siisti semmonen. Tää musta ohjaaja, no mulla ei tainnut yhtään mustaa ohjaajaa aikaisemmin. Siinä onkin muuten resepti sitten sille, jos haluaa hukata noi taustakannet näistä. Niin kannatti ostaa silloin, kun Wii oli asia, niin semmoinen joku latausteline ja semmoiset akut. Niin sitten ne akut hajoo ja sitten kun sä yrität etsiä jotain siihen tilalle, pattereita tai muuta, niin sitten toteat vaan, että niin, että se kansi on hävinnyt, kun se oli, niin kun tuli siihen kannen tilalle. Eli mitä opimme tästä, kannattaa aina ostaa näitä ladattavia pattereita. Se on vaan niin kuin paras vaihtoehto. Koska ne on helppo vaihtaa uusiin, ne kestää tosi kauan ja näin. Tämä ei ollut maksettu mainos, mutta Eneloopit on silti voittoa. Sitten piirteä pinkki, tämäkin tavallinen ohjain. Mä olisin toivonut enemmän noita Motion Plussia, mutta Maxelin paristot 07/2017, not good. Ei ole vuotanut. Tuossa on nyt vanhojakin Panasonicia makseleita, yksikään ei ole vuotanut niistä. Kiitos teille, pariston suunnittelijat. No niin, sinnehän se ilmastui.
Joo. Näissä on selvästi eroja näissä pädeissä. Tämä on löysempi kuin mikä oli vaikka tuossa mustassa. Ja sitten tuossa sinisessä oli suhteellisen jäykkä suorastaan se. Varmasti just, että kuinka paljon on ollut käyttöä, mutta ihan tarkalta tämä tuntuu silti. Näitä viimoteja pystyy käyttämään kaikennäköiseen muuhunkin, koska ne saa niin kuin käsittääkseni Bluetoothilla toimimaan samalla taajuudella pelaa, niin että aika monikin tehnyt sit näistä jotakin hakkerointiprojekteihinkin ohjaimia. Ja tosiaan tuonne päähän sitten liitetään se lisäohjain. Pinkki, toimiva perusmalli. Pinkki Motion Plussa. Ja sekin on ollut kiltisti täällä paketissa. Joo, näköjään uudesta saakka, koska tarrat on tuolla paikoillaan. Tämän mielestä taas tämä on sitten neljä palkkia. Mutta se on tosiaan ihan, että mihin se nyt on pantu se raja siellä. No se synkkasi nopeasti. Jes. Se toimii. Tosiaan on nyt mahdotonta testata IR-sensoria sen kummemmin, mutta oma kokemus on ollut se, että jos niin kuin tähän vehkeeseen tulee virrat, niin kyllä se silloin pääosin toimii myös tuo IR. Pitää sitten peleillä kokeilla. Mutta tämä oli hyvä. Pinkki Motion Plussa. Punainen Motion Plussalla ja punaisessa kuoressa. Tämä on aika räleä. Ja ihan siisti, ei ole mitenkään pinttynyt. Ja tämä onkin tosiaan selvästi tämmöinen niin kuin tummanpunainen versus noin vaaleanpunaiset. Mutta sen sijaan täällä tuntuu olevan patterit. Ne on Premium Cell. Joo, ei sanottu vuotta, että koska vanhenee, mutta ei ne näytä vuotaneen. Hyvä. Jonkunnäköinen tuurikin tässä kyllä nyt on käynyt, koska täytyy sanoa, että oma kokemus niin kuin paristosta ei ole samanlainen, että aika usein ne kyllä vuotaa. Mutta tämä onkin sitten muuten mykkä. Taas tarkemmin noita. Joo, ei tee mitään. Ja koska tämä ei, niin kuin, tämä ei näytä eläneen kauhean rankkaa elämää, niin tämä viittaa vähän siihen, että siellä on joku pöpö ollut melkein uudesta. Tämä on melkein, kun tämä on Motion Plussa ja näin verran siisti muuten, niin semmoinen melkein, että tekisi mieli aukasta ja katsoa, onko se joku helppo asia. Jos se on vaan, että tuolla on joku virta huonosti, kun ei se niin kuin tule mitään eloa, niin se voisi ehkä tsekatakin. Sitten jos ei muuta, niin ainakin tämän hienon punaisen niin kuoren saa tästä. Mutta tällä hetkellä se menee tuonne romupinoon. Tätä taitaa olla viimeinen mote. Ja Motion Plussa pitäisi olla, mutta valitettavasti täälläkin on batterit sisällä. Panasonic Evolta. 07/2029, eli ei aivan ikivanhat. Se meni päälle.
No niin, se ilmestyi sinne. No nyt toi painaa tää näin tätä. Joo. Tää tuntuu ihan okolta. Ehkä vähän löysempi kuin toi kaikista tiukin D-pädi, mutta ok. Ihan mikroskooppisia naarmuja, mutta ei tosiaan mitään isompaa vahinkoa. Siisti ohjain. Paino vielä beta tossa, kun mä otin ton pois. Näin. Loppusaldo. 2, 3, missä on motion plussa. 2, 4, 6, 8, 10 normaalia, joista 4 oli tää kuori. Ja sitten 3, jotka oli mykkiä tai toisaikaisia. Todennäköisesti toi 1 ainakin lähtee hyvin pienellä puhdistelulla. Eli jos nyt näitä ajattelee, että mitä näistä tuli maksamaan, jos puhutaan, että se satainen ei ole kauhean kaukana, mitä tämä koko loota maksoi, niin ei ole edes 10 kappale. Jos ajattelee vaikka niin, että no jos vaikka näille vaikka laskisi 15 €, niin sitten näille ei jää niin kuin oikein enää paljon mitään, muutama euro. Ja vielä on sitten pussillinen juttu. Ja veikkaan, että nämä on enimmäkseen näitä nunchukkeja. Näiden testailu voi olla vaikeeta, mutta arvioidaan ainakin silmämääräisesti. Aika kellastunut tuosta tatista toi. Tuossa on ihan ok, se on kellastunut tuosta päältä, mutta ohjain itsessään ihan ok. Tuossa on varmaan tuon punaisen ohjaimen nunchukki. Tämä on epäilemättä tuon mustan. Tämä näyttää ihan semmoista jekkukynältä, jossa tapahtuu jotain, kun sen kääntää, mutta ei siinä kyllä ole mitään jekkua. Se on sitten vaan kuulakärkikynä. Viides. Ja vaikka monessa näistä on tää vähän kelastunut tämän tatin pää. 6. Seitsemän. Tosi siisti. Tää on ihan uuden veron. Eli todennäköisesti just se, mikä on rikki. 8. Nyt pysytään ehkä demonstroimaan tääkin, miten tää laitetaan tässä tommonen rikkinäinen ohjain. Siis tää tulee tänne ja sitten tää nunchukki laitetaan. Joo, se tulee noihin ruuvinreikiin tohon. Toi piti ottaa ensin pois. Niin tulee tohon. Noin, ja sitten toi tulee. Niin tämän takia tämä aukeaa, juu, että sen pystyy pyörittämään tuolta niin kuin sisään. Joo. Toi pannaan tonne ympäri tuosta. Ja sitten se tulee tosta ulos. Tosta noin ja menee tonne. Aikamoinen insinöörityön näyte tämä kyllä. Näin. Ja nyt meillä on sitten ohjustin ja pyssystin ja molemmilta käsiltä käy ihan yhtä hyvin ampuminen. Ja tämähän on kähe. Tällä on se Lynx Crossbow Training, mutta sitten tällähän pystyy melkein mitä vaan peliä pelaamaan niin kuin paremmin, jos on etenkin jotain valopistooli. Ja se on just se Ghost Squad, mikä meillä oli tässä, mitä piti joskus pelata ennen kuin kaikki meni pilalle, niin
sitä voisi joskus testata tällä. En rupea käymään näitä nyt yksi kerrallaan läpi, siksi että ei ole mitään kätevää testisoftaa siihen, mutta tämmöinen läjä siis, ja toi on harmi, että toi yksi rikkinäinen oli just se Motion Plus, koska muuten olisi täyssetti, olisi 4 noita, se olisi ihan hyvä. Mä luulen, että mulla joku yksi jossain on, ja on mulla ainakin se erillinen, että saa 4 ohjainta. Sitä mä niin kuin lähinnä tavoittelin, että olisi noita Motion Plusia, mutta näilläkin on kaiken näköistä käyttöä, ja voi olla, että osa näistä päätyy sitten johonkin yleishyödylliseen tarkoitukseen. Mä ajattelin, että voisi pelimuseolle antaa muutaman ainakin, jos ja kun siellä viikin on. Niin tämmönen siis. Sen sijaan, että olisin ostanut ehkä 2 tai 3 uutta ohjainta jostain, jos niitä enää edes saa, niin sitten tämmönen läjä tavaraa. En mä tiedä, olisi tässä nyt järkeä. No siinä nyt oli järkeä, että kannattaa ostaa käytettyä aina kun voi. Seria on maailmassa muutenkin tarpeeksi. Sitten tässä on jotain pientä jännitystä, että kun kyttää niitä huutokauppoja. Tämäkin oli sillä lailla, että katoin, että mitä on menossa kiinni. Katson, tuossa ei yhtään bidiä. Että tuossa nyt on tavaraa, ehkä enemmän kuin halusin, mutta kuitenkin löin bidin siihen ja kappas voitin sen sillä. Ja just se kannattaa päättää, että mikä on se enimmäismäärä. Mullakin on niin kuin ajatus, että yhtään enempää ei huuda. Sitten saa joku muu ihmetellä, jos haluaa enemmän sitä, mutta ei kukaan halunnut näitä. Joten nyt on sitten 13 toimivaa Wiimouttia, ainakin nyt tässä alustavasti 3 kysymysmerkkiä, 1 tämmönen chopper ja sitten 8 nunchukkia. Että on siinä tavaraa siihen hintaan. Tämmösiä. Palataan taas.